Seppä teos. Tähän asti kaikki helppoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai. Nyt on murha. Tää meidän vitun reenaaminen tämmöstä niinku kidottamista. Ei jätkiä kiinnosta mikään lihaskasvu, mutta se tulee niinku paha olo. No. Ne. Vi. Ku. Se. 8. Ja vielä. Jumala. Se on niin helppoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. Siellä. 1, 2, 3. Siitä. Elo ite. Näytetään helpolta. Vitonen. Joo. Vielä vaan. On näköistä. 6. 2 vielä. Rupee kevenee hyvin. Ja etureidellä. Assi, hyvä. Aina vaan loppuun asti nyt. Joo! Joo. Hyvä. Saatana. Ai. Tuo kiinnostaa kyllä vittu vertaakaan tehdä tommosen salin. Tekee mukavaa selkää. Koskaan tämmöset sen jälkeen pystyy sitten niinku taas nyrkkeilemään tuossa reenailemaan. Ei koskaan. Niin mä ajattelin, että vittu. Jumala ruoskalla. Rauhassa vaan. Nyt sulla ei oo kiire. Ei nyt voi nauttia ihan rauhallisesti. Etujalka. On 5 minuuttia siinä. Tän etujalkaa vaan. Ihan rauhassa. Ihan rauhassa menet alaskin. Noin. Sitten vaan. Se ei oo vielä paha. On 5, 6. Joo. Ja rauhassa nyt. Ihan rauhassa, pää pystyssä menet. Hyllylle lyö. Rauhassa ylös, 3. Ei tarvii jäädä sinne ylös mitään nauttia. Alas ja rauhassa. Rauhassa, onko 2 niin? Rauhassa. Vielä yksissä. Hitaasti ylöskin. Tässä on veti. Saako venytystä? Joo, nojaa nyt. Kuka on missään venytys? Paha. Nojaa. Siellä on takana tilo. Ylös vaan. Äkkiä. Maailman hienoja konetteja, jos sinne enää mennä. Rauhassa. Ei vittu. Rauhassa vaan. Äiti alas. Rauhassa. Alas.
Mitä etureinellä? Etureisi on sun. Ylös, vielä vaan! Alas, älä ja odottaa! Ylös! Alas! Ylös! Joo. Mä en tee tommosta ollenkaan. Ei tuu mitään. Juhanen vuoro. Ei. Siihen niin. Ei, puhettakaan. Ai se. Etkö mennä?